Olipahan tämä ilta sulla, Kärppä. Tuolla selostamossa jo uumoiltiin, että sä voitat kohta pistepörssi tällä menolla. No joo, ei siinä vähän tuuria kävi, varsinkin siinä toisessa. Jos mun mailasta lähtee sieltä toisesta päästä, niin kyllä se aika paljon onnea saa olla ja meidän pelaajien taitoa, että sinne toisen pään verkkoon löytää tiensä. Millaista oli debytoida nyt näissä kisoissa? No ihan kiva, että sitä ei oikein ikinä tiedä millaista siitä tulee ja varsinkin maata vastaan, ketä mä en oikein tunne pelaajia, niin se oli vähän erikoista, mutta mä yritin pysyä vähän ehkä rauhallisempana kuin yleensä ja kyllä se sitten ihan hyvin meni, mikä tästä on hyvä jatkaa. Joo, hyvin tarttu täytyy sanoa. Millaista on olla näin kovas maalivahti kolmikossa kuin Suomella nyt on? No on se kiva kyllä, että oli Suomen varmaan 10 hyvää vaihtoehtoa ja olla niitä 3 joukossa, niin on se tosi hienoa ja täytyy vaan nyt yrittää olla sen paikan arvoinen sitten, että täytyy pelata hyvin ja auttaa joukkuetta. Onko teillä puhuttu jo, että koska Kanadaa vastaan pelaava maalivahti niin nimetään? Ei ole mitään, varmaan huomenna, että meillä oli tarkoitus nämä 2 ensimmäistä mennä näin ja sitten taas katsotaan, että ei tässä mitään hätää. Onneksi olkoon loistavasta pelistä ja nautit tästä voitosta ja oikein hyvää vapaa päivää huomenna. Kiitos paljon.